No heipparallaa, mitäs kuuluu tänään sulle? Ihan kiva päivä loppujen lopuksi. Niin ne aina on. Harvoin ne täydellisiä on, mutta ainakin täynnä kaikenlaista, ja kun oppii niitä pieniä hyviä asioita sieltä poimimaan, niin loppujen lopuksi eletään aika kivaa elämää, ja vaikka ei nyt just elettäskään, niin hengitys kulkee ja lupaan, että tulee valoisampia ja kivempiä päiviä. Aina. Ja asiat jotenkin tuppaa järjestymään myös aina oikein loppupelissä. Tämmönen on mun kokemus ja tällaista ajattelutapaa mielelläni levitän. Ei niin, että me käännettäisiin selkä niille huonoille päiville tai asioille. Ja on paljon asioita, mitkä on oikeasti tosi väärin joko sun elämässä tai jonkun muun elämässä. Ja ei niitä tarvi hyväksyä ja jotenkin lakasta maton alle niitä ongelmia. Mutta jos me kyettäisiin luopumaan arvostelusta, arvostelemisesta, niin me voitaisiin ehkä niitä hyviä juttuja itsestä, muista asioista, elämästä löytää helpommin. Arvostelemattomuus. Mitä se sulle tarkoittaa? Meidän elämässä on pitkin matkaa paljon arvostelua. Meitä arvostellaan ja me itse arvostellaan ja arvioidaan ihmisiä, asioita ja kaikenlaista, mitä elämässä vastaan tulee ja mitä siinä on. Mä kutsusin sua tällä puheella mukaan semmoiseen arvostelemattomuus haasteeseen. Pystyisitkö vaikka siihen sun vihkoon kirjaamaan asioita liittyen arvostelemattomuus? Missä asioissa haluaisit olla sallivampi ja jättää turhan arvioinnin ja arvostelun? Meillä on kaikilla niitä. Ja ihan jo siitä tietoiseksi tuleminen sillä tavalla, että siitä juttelee tai sitä miettii tai siitä kirjoittaa, niin saa meidät enemmän kärryille siitä, miten se asia just mun kohdalla on. Ja se on tässä se pointti, ei niinkään tietty tavoite sen suhteen, että kuinka mä arvioin tai oon arvioimatta, arvostelematta, vaan tutkia sitä, että millainen arvioija tai arvosteleva ihminen mä olen itseäni tai muita kohtaan. Ootko sä tänään arvostellut jotakin asiaa mielessä tai ääneen? Mä ainakin olen. Mulle tuli heti mieleen tuolla liikenteessä hetki, jolloin mun pulssi nousi ja tuli ärtymys hyvin vahvana mun kehoon ja mun mieleen. Ja mä tunsin sen kyllä aika nopeasti, mutta myönnän arvostelleeni edessä ajavan ajotaitoja, mikä sinällä on aika normaalia ja huvittavaakin. Mutta kun mä tiesin, että tänään mä tuun puhumaan tästä asiasta, niin se jotenkin heti napsahti tietoisuuteen, että mitä mä teen. Se mun arvostelevuus tuli siinä aika nopeasti omille silmille eteen. Ja samalla sen älyäminen, että mitä mulle oli tapahtunut kehossa. Että vaikka mä olin ärsyntynyt siitä toisen ajotaidosta siinä edellä, niin mä sain aiheuttaneeksi itselleni sydämen tykytystä ja ärtyisyyttä. Ja kun mä tulin siitä tietoiseksi, niin se jo itsessään se tietoisuus hälvensi sitä minussa. Ja se on tässä aina se
ihmehomma. Että aina ei tarvitse tehdä edes mitään, mutta mitä tietoisemmaksi me tullaan näistä asioista, erilaisista, vaikka tästä arvosteluasiasta, niin sen tietoisemmin ja loppujen lopuksi siinä käy niin, että sallivammin myös me osataan jatkossa suhtautua asioihin ja ihmisiinkin. Ja sillä tavalla voidaan itse paremmin, kun ei tule niitä kuohahduksia. Väittämättä sitä, että niitä kuohahduksia ei elämään kuuluisi. Kyllä kuuluu. Mutta nyt me ollaan yhdessä harjoittelemassa ja vahvistamassa niitä osasia sinussa, jotka tukee sun hyvinvointia ja terveyttä ja tietoisuutta niistä kaikista asioista, mitkä vaikuttaa näihin ja sun elämään ylipäänsä. Joo, tämmöistä pohdiskelevaa puhetta ja arviointia ja ihmettelyä tehdään nyt sitten niihin omiin vihkoihimme, minä omaani ja sinä omaasi. Ja kaikki on riittävästi hyvin niin kuin se nyt on. Ok, me jatkamme tästä. Kivaa päivää ja kivoja hetkiä itsesi kanssa. Heippa!